Joo, moiks. Joo, mä olen H&M:stä tilannut vähän vaatetta. Ja joo, joku varmaan ihmettelee, että miksi toi yksi vaate on muovissa. Mä kokeilin sitä eilen ja se ei ollut minun kokoani. Tainnut sekoittaa tämä, mistä vaate on lähtöisin, että koko ei ole kyllä 3,8, mutta ei sen enempää. Aloitetaan noista toisista vaatteista sitten esittelemään. Eli sitten ekaksi vaikka nämä saa pussista. Tietenkin, että eka tämmöiset kengät. Ja nämä on tietenkin balleriinaa kenkää. Siellä on, erottuuko sitä, mutta en mä tiedä, mutta joo, balleriinakengät tietenkin. Tämmöiset. Ja otan käyttöön kyllä tänään vielä, koska menen palauttamaan noi housut tänään. Sitten pitkähihainen huppullinen paita. Ei ole kovin paksu, tämmöistä ohkasta materiaalia. Ja sitten seuraavaan tietenkin mennään ja sieltä löytyy tämmöistä toppimaista hiha tonne, ei olkapäihin vaan semmonen. Elikkä tämmöinen valkoinen toppimainen paita tuli hankittua. Sitten seuraavaksi. Ja tietenkin, nämä on niin ihana nämä kissakuviolliset housut, että nämä tulee käyttöön kyllä paljon. Ja toivottavasti löydän vielä tänään sieltä, mistä menen nyt viemään ne ja hakemaan noita. Sitten tietenkin T-paitaa. Voisi sanoa, että tää on tämmönen, mä en nyt osaa selittää, mutta tämmönen hieno hihat ja eikä ei kovin paksua ole, että ohkasta enemmän. Sitten tietenkin My Little Bonia. Ja tää on semmonen lyhyt T-paita, että toppi alle vaan, niin kyllä se siitä sitten menee, että tämmöinenkin tuli, että noitakin tuli ostettua tietenkin pari kappaletta vielä lisää, että joo, siinä oli sitten minun tilauksen ja vähän harmittaa kyllä, että nämä housut olivat semmoiset, että no, täytyy alkaa ostella housut sitten vaikka kirjaimilla, koska numerokokot ovat tommoisia, sanonko P-stä. Joo. Tässä oli mun video ja luulen, että tulee vielä vähän lisää sitten jossakin vaiheessa. Joo, moi!